Okei, hei, ennen kuin klikkaatte pois tästä videosta, älkää antakaa tämän huijata tämän, mitä te näette nyt suoraan nenän edessänne. Mutta tosissaan käydään vähän muutamalla semmoisella niinku kriipillä ja vähän pelottavammalla niinku sivustolla, jotka on niinku todella kai hyvin pidetty. Mä en tiedä, voiko sanoa, että pidetty, että on hyvä sana, koska niin kun jotkut asiat on näistä aika kriipeä. Mä tein laske suoraan mun vähän niin kun volumeita alaspäin, että mä säikähän liikaa, koska mä olen tämmönen pikkunen big bitch baby. Niin mä todellakin, nää on kaksi semmoista, mitä mä niin kun tiedän. Tää ensimmäinen on lomando.com. Ja tää huijaa sua tällaisena, että se näyttää tämmöseltä, onpa tää on tämmönen tosi söpö, vittu loli, nja. Mutta jos te olette päässyt oikealle sivustolle, te klikkaatte tätä naista tässä. Ja let's go. Nää on tietääkseni oikeesti tosi kriipejä. Ja tällä tavalla. And here we go. Nyt olemme menossa. Tää on se sivusto, mitä... mä en tiedä, mikä japanilaisissa on. Japanilaisissa nettisivustoissa. Että ne haluaa olla tosi kriipejä. Vaan kriipeyden takia. Ja varsinkin niinku tehdä tämmösiä. Mä haluan klikata. Voinko mä tehdä tästä full screen? Let's go, no niin, full screen, niin saatte täyden kauhun niin kuin minäkin. Joo. Moi. Nää kaikki pistet on klikattavia. Okei. Okay. Lähetän viimeisestä. Mä yritän, että kaikki varmaan aloittaa ekasta. Mä lähetän viimeisestä. Okei, musta tuntuu, että toi ääni tuli vähän myöhässä, mutta it's okay, ei se mitään. Se oli se. Ai, me ladataan. Kaksi ovea. Ja keskelle joku. Mitä tässä lukee? Jotain the ball you even jotain. Vitsi, kun toi on niin pieni, eihän mä näe yhtä mitään. Meillä on ovi, toi keskipaikka ja toinen ovi. Oikeana oikeassa. Miten sä lataat? Mua vähän ahistaa, kun sä lataat. Aha, veikkaa, että tosta me päästään taaksepäin. Okei. Okay. Tää ei ole vielä niin paha. Halo? What, game over? What? Tässä voi hävitä tässä videopelissä? Wait a minute. Eihän se näin voi mennä. Takaisin. Eiks backspace toimi? Takaisinpäin. Fuck it. Okei. Okay. Mennään vasempaan oveen. Kerran oikea ovi oli tollanen. Miksi tossa oli jotain ihme... Teet Atari-kuvioita? Okei, okay, siis mähän sanon, oikea on aina oikeassa. Oikea on aina oikeassa. I told you, parta tossa keskeltä. The place you can reach from either door is the same. No eikä oo. Koska tää meni ihan eri paikkaan. Fuck. Come on. Mä haluun, toivottavasti se randomisoi joka kerta näitä. Come the fuck, toi on ihan bullshit, ja no. Eden, you suck. Mennään takaisinpäin, mennään mainiin. Saaklifit ja yritys. Eihän tuossa ole mitään järkeä. Let's go in. Noniin. Painan kakkosta. Miksi tähän tuli yhtäkkiä nyt musiikit? Okei. Okay. Kakkonen laittoi musiikin päälle jostain kumman syystä. Ei, mä en halunnut tänne. No. Tuo oli tylsä. En mä tonne halunnut. Ykkönen. Moi. Halo? Mä vaan klikkasin niitä kahta. Nope. Mitä mä teen? Okei, mitä tää tapahtuu? Mä en osaa lukea tota, jos joku osaa lukea tota. Mä en halua tätä ylläkään. Ei, mene pois. Mä en osaa lukea japania. Mä en tiedä yhtä mitä toi sanoo. Sekin oli game over. Well, fuck you too. Cool. Okei. Okay. Painetaan tosta.
Näistä jokainen näköjä tekee jotain. Oh my god, äkkiä pois tätä, fuck. Tuosta saa epilepsikohtauksen, Jesus. Tää on pelottavan pitkään tätä. YouTube-video? What? No. Okei. Kiitos. Kiitos tosta. Oh god. Mä painan full screen ja se päätti lähteä pois. Why dad? Laitetaan toi uudestaan. Okei, toi ei näköjään tee mitään, se on vaan why dad? No sori, anteeks. Oh, mä painan liian pitkälle. Okei, toi. Toi päivämäärä, toi on toi kelloaika, mikä nyt on meneessä. Okei. Onks tää jonkun... joku huone jossain, mistä tää kuvaa? Utsuru? Okei, mä en voi klikata mitään. Okei. Elisabeth, ylin? Mä en muista, mitä kaikkea mä oon painanut noista. Oh my god. Tuolla on klikattava. Taas video. Fuck, mä en halua näitä videoita. Taas 20 sekuntia. Mitä tässä lukee? Katsokaa, kun meillä on tämmönen niin hieno juttu, kun menette Google Translateen. Päätte kameraa ja let's go. Mitä siinä lukee? What? Nuket välillä. Ole hyvä ja säädä. Voi olla maailman edetä tapahtumassa nuket välillä sivukarhu. Edellinen. Tarkista se napsauta mabu. Kohta siellä voi olla. Edetä vihje. Okei. Eli tässä on tarkista se napsauta. Come on. Saksilla siellä on myös edetä. Eikä tää puhu jostain, että jos sä haluat edetä, niin sun pitää tehdä jotain. Napsauttaa jotain. Katsotaan tää video loppu ja katsotaan, mitä tässä siis tapahtuu. Vai tapahtuuko yhtään mitään? Cool! Okei. Okay. Tossakin on painettava kohta. Puzzle door? Okei. Okay. Oh my god, ei mulla mitään puzzlea. Fuck. Mun pitäisi tietää joku sakli värikoodaus tähän. En mä tiedä tällaisia. Onks täällä muuta klikattavaa kohtaa? Muuta kuin toi alin ja toi ylin. Nähtävästi ei, joten mennään takaisin tähän. Pantaan toi pienin. Curse? No sehän tietää varmaan hyvää. Eikö tää oli tää? Tää oli tää, nope. En uudestaan tota. Entäs toi iso? The biggest one. Ojaapte moijimpe! Nii, ei kiitos. Okei. Okay. En mä tiedä mikä toi koodi on. Miks sä vaan näyttelet ittees niinku tolla tavalla? Se on hirveen kriipiä. Eli tää niinku, onks tää koko sivusto joku tämmönen puzzle juttu, missä sun pitäis saa niinku löytää kaikkia asioita? I have no idea. Ah, tää vei tänne, Jesus Christ. Mennään tonne käy meiltä mennä. Choco, chocolate. Anna mulle please suklata. Suoraan ruudun läpi, tuo vaan suklata mulle, please. Täällä on täydyttävän pitkään, mä en taas tykkä siitä. Kuinka paljon sellat... Uki. Me ollaan kirjastossa. What? Okei, okay, me... Aha. No äänet tuli vähän taas myöhässä. We dead boys. Okei. Okay.
Se oli toi, sitten oli tämä. Tämä oli tämä, okei, okay, joo. Sitten toi. What the fuck? Rauhoitu, Jesus! Lopeta! Mä en halua sult mitään! Lakkaa hakkaamas mun ovee! Meetkö pois? Vitja, mulla on kylmät väreet, saakeli tuli tästä. Tää oli, oh god. Siis joo, rauhoitu. Okei, okay. Onks tää muuta? Hallo? Kolmas? Mä painatko me viimeis kolmatta? En mä tiedä enää. Mä oon ihan sekaisin. Heaven! Please, vie minut jonnekin taa... Halo? Taivas näyttää aika murhaiselle. Cool! Siis tää ilmiselvästi tää sivustolla lähtee sitten oikea tapa edetä ja niin kun tutkia kaikkea ja saada niin kun jotkut tietyt palaset kolahtamaan sulle ja vastaavaan, mutta... Okei, se oli kolmas, neljäs. Tää neljäs vei vaan tänne! Okei, oliks me sit käynyt kaikki? Halo? Miks tää nyt on erilainen? Tää pääsivusto, what? Halo, mä voin klikata näitä näköjä näitä ja näitä nukkeja. Cool, thanks, ei kiitos. Oikein oikees? Fuck! Okei, nää on vaan näitä samoja nyt, että... Nyt se ottaa sinä! Okei, tää oli tää Elisabeth. Mut tästä puuttuu esimerkiksi nyt se vitonen. Chaos! Oliks me käyty Chaosissa? Oliks me käyty Kaoksessa? En mä tiedä. Ei olla, moi! Joo. Okei, näistä ikkunat kaikki on klikattavia. 9 guomjobjai! Mä tykkään tossa lopusta tuossa urlissa. Jee! Tää on hirveen innoissa tää sivusta, että mennään tänne. Joo, me odotellaan sua. Näytä meille, mitä sä haluat tarjota. Ei! Ei tällaista! Mä voin painaa tonne, ja tonne, ja tonne, ja tonne, ja tänne. Mennään A. D. D. B. A, D, D, B. A, D, D, B. What the fuck? Siis A... No hauska, kun noin tulee myöhässä noi sydämit. Okei, okay, kiitos kanssa, mutta meillä on A, D, D, B. Mikä me klikattiin? Tää? Vai tää? En mä tiedä mikä me klikattiin. Parita toi, sanomalehti. Nikki, okei. Okay. What? Tää on ehkä joku vanha kunnon archive-sivusto. Ok, ok. Mä en tiedä, onko tässä, kertaako tässä jotain tärkeää mulle, mutta... Okei, okay, sä liikut nyt itekses. Jesus Christ! Todellakaan lame, Nikki, come on, lame, älä oot tommonen, okei, okay. Se oli sanomalehti, entä sydän? Sydän vei meidät tänne, okei. Okay. Sitten toi. Profile, okei, okay, mennään profiiliin. Let's go. Jesus. Mikä tää on oikeesti tää sivusto? Tää sivusto on ihan fucking weird, oh my god. Unknown, unknown jotain, 4.4.2010. Miksi mä painan yhtään näistä käsistä? Ei, okei. Okay. Hello! Hei, moi! Joo, okei. Okay. Joo, okei. Okay. Joku klikata jotain teistä. Halo? Okei! Okay. Cool! Hone Kosen de Vios, onko tois mitään
kieltä. Mun on pakko taas boost autata mun Google Translate. Let's go. Hello. Okei, tää ei edes ymmärrä tota. Okei, fuck it. Miks teihän nää sisäelimet on ulkona? Voinko mä klikata mitään muuta kuin noita silmiä tuolla? Jotain 2% jotain. Okei. Nyan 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 nyan. Video taas fuck. Okei. Okay. What? English edition? Please enter the red number that appear in the video in order. Ooh. Okei, okay, kattokaa vi... Aa? Se ei oo numero. 5. Onko se 1-5? 9. 4. 2. 8. 9. 3. Eihän noita mitenkään voinut katsoa noita loppuja. Fuck that. Mä menen katsomaan vittu. Sitä oli hemmetti. Red number. Fuck it. Mä katsoin vittu suoraan netistä. Helvetti soikoon. Ei tossa mitenkään silmä voinut pysyä, jos ois voinut vaan jotenkin niinku... Katsotaan, saanko se meidän salu oikein. 1-5-9-4-2-2-8-9-3. Mä sain. Elikkä multa jää vaan 1-5-9. Decision. Kato ovi. Mä en halunnut tätä! Mä en halunnut tätä vaihtoehtoa, okei? Okay? Tää ei ollut vastaus mihinkään. Alright? Joo, silmiä. Mä voin klikata jokaista silmää. Kuinka pitkä mä haluan olla tässä sivustolla? Mä en tiedä. Toi. Jee, kai. Mennään semmoiselle sivustolle. Hello, no, how about no? Mä en tiedä mitä tässä tapahtuu, tyypit. Hello! Sä oot oikein nätti. Mä menen tänne Pride oveen, kiitos. Okei, Dobiras. Tällä on siis ihan olemassa oma wiki-sivustokin, joten tässä on niinku jotain, mitä sä voit tehdä. Oh my fucking god, sinä taas! Miks sinä taas? Why? Why? Mä haluun tietää, mikä tää Dobiras on, okei? Okay? Te saatte kuulla tätä, Dobiras. Mitä tää tekee tää Dobiras, niinku, come on man. Flashy background door that sends you similar random bits. Ah, se vie meidät joka kerta eri paikkaan. Tokon oma. Ollaanko me käyty Tokon omassa? Ollaanko? Edelleenkin meillä on ADDB. Se on niinku edelleenkin. ADDB. Okei. Top top boy yo yo yo. En mä tänne halunnut. Fuck you. Oh, you fuck. Okei, lopeta jo. Lopeta. Okei. Mä aloin takaisin. Cool. Gate. Okei. Okay. What the fuck? Okei. Okay. Taas numerokoodi. Fuck, meillä ei mitään numerokoodi ole. Shit. Mikä? Okei, okay, katsotaan Stokonoma. Sori, mä nyt katon wikiä. Fuck this. Niinku ihan oikeesti. Mitä hemmettiä.
Japan is alright, most switch this click late life is immigration factors goes to like this. Okei. Eikä jos tota et paina 3 sekunnin päästä, niin se haamu tulee ja tappaa meitä kaikki. Click the scroll sends you to the top two is the right light with simply turns off light or let you interact with some objects. Ooh. Cool. Okei. Joo. Kun tota mä en voi interaktoida ilman, että valo ei se on päällä. Joten click the left causes Scoopy Gushy to jumpscare the pleasure, press to be swinging back and forth in the air. Click the door whilst the lights are out causes to open doing this. Ooh. Mä en tiedä tota. Joo. Niin mä voin enää interaktoida minkään mun kanssa mun kuin oven kanssa, okei. Okay. Turn the light on again only chase the scroll painting with redirect you. Okei. Okei, tää näköjään... Umpikuja? Kaittanut, siis täällä on tää geitti. Mikä tää geitti on? Okei. Mä haluan tietää, mikä tässä on takana, joten nyt mä luen wikiä. Sori, mä en ruppee vitja. Mulla ei ole aikaa ruveta vitja ite katsomaan jotain vastausta näihin. Tai niinku ite etsimään. Mä 4527. Te ootte nyt mukana tässä raidissa. Mä menen wikin kautta, mutta ihan sama. Ja boy! Ovet auki. Tai tapahtuu hirveitä. Shin Gallery. Cool. Vitja, mä vihaan tuhatjalkaisia. Tuhatjalkaiset on the worst. On siellä... Hallo? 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 Ovi? Trsejän skurrarlölölöl! Okei. Täällä ei enää sanota mitään tästä sivustosta. Okei. Lomando. Mikä tää on? Trsejän... Gua le ry. Okei. What? Oh, hello. Thanks. Okei. Okay. TV. Mä en sitä tiedä tuota TV:tä aiemmin. Video? Sinä taas! God fucking damn it. Okei. Okay. Mä jätän tän sivuston nyt tähän. Te saatte itse mennä tutkimaan, jos haluatte. Se on tosissaan lomando.com. Ja... Joo. Tää saa luvan riittää tälle päivälle, joten nyt seuraavaksi on tämmönen sivusto kuin White Enamel. Tää on niinku toinen tämmönen niinku kauhusivusto, joku vastaava, ja tää on niinku näköjään ihan niinku, tää on hirveen outoa nähdä tämmönen, mutta tässä on niinku näette, että tässä on 7 parttia. Mä tuskin tuun vetämään kaikki läpi, mennään vaan partti ykköseen ja katsotaan minne se johtaa meille, tai mikä tää edes on, I have no idea. I am not I, thou art not he or she, they are not they, Evelyn Vaughn. Alright. Heti ensimmäinen kuva, mä elän zoomaa siihen, okei? Okay? Encyclopedia Britannica Films. Mental health. Keep it mentally fit! Okei? Okay? Dr. David Slight. In spite of what the graduation speakers say every spring, our town's pretty average. Onks tää käännissä tää, joka puhuu? Two of these boys and girls will spend some part of their lives in a mental institution. Okay. Miks tää huurtuu?
We're going in, boys! Näkö tää sivu rikki, jos mä laitan sen... Oh, restoration run pictures. Mä en edes voi laittaa tätä niinku full screeni. Presents. An online experiment. Niin, onks tää vaan niinku joku tämmönen ihme jännä eksperimentti? No yllätys, tää on joku eksperimentti, koska tää on nettisivuista, mutta... White enamel. Ooh. Alright, okay. Siis miettikää, miten paljon hommaa tämmösenkin tekemisessä on ollut niinku nettisivuston pohjalla. Ihan hirveä homma. Oh, mä voin liikkua. Hello? Mitä mä voin tehdä? Mennään sinne. Zoomataan sinne. Okei, se zoom. Mä vihaan tätä jo nyt. Oh god. Mä vihaan tätä jo nyt. Ei. Mä vihaan tätä nyt. No, tai joku sakli. Nää askeleet on. Tää on jo nyt niinku sille nope. Mä vihaan niinku tämmösiä. Tässä on vitja askeleitakin näköjään. No. Koska tää on joku tämmönen hylätty rakennus, mä en vois sietää, jos mä menisin tollaseen paikkaan. Mä olisin ihan kuset hosta ihan koko ajan. Kaikki niinku äänit olisi niinku mulle semmosia niinku big no-nouta. Okei. Okay. Miten mä voin klikata? Onks mä klikata mitään? Halo? Mulle ei tuu mitään interaktoita, että mä voisin klikata mitään. Mi confused? Vaikka tässä mä en voi mennä niinku taaksepäin sille menemällä takaisinperin, paitsi rewind. Toimiks tää mukaan? No ei todellakaan. Oh god, tää nettisivusto meni ihan rikki. Oh, täällä tää uudestaan. Fuck! Okei. Okay. No, siinä ei edetty kovin pitkälle, okei. Okay. Mennään part kakkoseen, koska part ykkönen oli näköjään done. Jostain kumman syystä se ei halunnut mennä eteenpäin, okei. Okay. Touch is only possible at the edge of spaces. Light is only precious during dark intervals. Jaa. Mitä se tarkoittaa? How long have you been here? I've been here a long time. A lot of years. Jesus. What? White enamel. Part 2. Mä olisin toivonut, että mä olisin päänyt part ekana saisi pidemmälle, mutta musta tuntuu, että se meni rikki jotenkin. Koska yllätys Flash Player ei ole mikään, millä tää toimii, niin ei ole mikään nykyaikaisin systeemi, mikä olisi niinku tota, vaan voiks mä niinku... Ei, tää on siis klikattava, okei. Okay. Mun pitää jokainen askel klikata erikseen, really? Mä oikein tiedä, haluanko mä mennä tänne tavalla, millä sä esittelit tän paikan, kuulostaa vähän silleen, nope. Mhm. Joo, mua hirveesti kiinnostaa mennä tänne. Mua hirveesti kiinnostaa mennä tänne eteenpäin. Joo. Täysin auki, kiitos sentään. Kunnon automaattiset ovet. Nice. Okei. Okay. No nyt mä oon täällä. Okei, okay, se ei aukee. Okay.
Toi on kyllä ainoa asia, mitä voin klikata tällä hetkellä. Ainakin näillä näkymin. Anteeks? Ja mä sujaanin siitä avaimen reiästä, vittu, tai siitä lukon reiästä silleen kun... Nyt mä oon täällä. Okei. Tää on näköjään hirveen tarkka, mistä se haluaa niinku, että mä pystyn painamaan. Mä voin painaa tonne ovelle. Se on ainakin ilmiselvää. Valo. Okei. Sitäkin on joku hylätty sairaala. Haistakee. Ei. Kun se on syy, miksi ne on hylättyjä. Ja se yleensä se syy ei ole mikään hyvä syy. Miksi tää kaunis pianomusiikki? Mä en anna huijata tän mua. Exit. Zoom! Siis kattokee nyt, jos tämmöisessä paikassa kävelisi. Onneksi tää on sitä päiväsaikaan tää nää tyypitkin mennyt tänne, mutta mulla olisi kyllä iso nouppi tämmöset paikat. Pistän taas valo päälle. Ai, tai okei, otetaan värimaailmasta pois, sekin kelpaa mulle. Okei, se oli vanha mies, joka oli jumissa täällä. Jostain kumman syystä. Okei, se ilmeisesti haluaa ulos tää tyyppi. Ei ilmeisestikään dikkaa olla tuolla. Tai sit jotain, se yrittää saada tätä yhtä kärpästä pois. Joka ärsyttänyt sitä öisin. En mä tiedä, mä yritän vaan jotain sanoa. Tää väri tuli takaisin. Jei! Onko se hyvä juttu? Uudestaan mä voin painaa tuota valoa. What the fuck? Tää on weird! Kattokaa noita butts. Look at those butts going. Kunnon jono peppuja menossa. Onks tää sairaala vai... Ei, on tää pakko olla sairaala, kun mä mietin, olisiko tää ollut joku military base tai joku vankila. Ei kai tää vankila on. He was a gunner's mate on the USS Idaho, and I'm here because of Richard Milhouse Nixon and Mr. Kissinger. I am here. They're hearing right now what I'm saying. They don't fool me. They're hearing what I'm saying. The mailman was bugging, yeah. He's just not looking at our mail. He's bugging this whole place. Okay. Tää ei ole kylläkään ollut vielä niin kriipi kuin mitä mä oisin olettanut. Varsinkin versus edellinen sivusto, se vasta olikin kriipi. Ah,
Mä ootan vaan, että milloin tää sivusto tekee jonkun ison jutun. Okei. Okay. My dude. Et näytä olevan kaikki muumit laaksossa sulla kyllä. Okei. Okay. Ei tää on ilmiselvästi joku mielisairaala. Nyt se on todettu. Tämä musiikki on näin niinku semmonen hirveen iloinen ja tämmönen, ja sitten tää miten video on hyvin häiritsevä. I don't get it. Ei tykännyt ruuasta. Valkoinen leipä ei ole tuon mieleen. Minä kaipaan kuitoja, antakaa mulle ruisleipää saakeli. Mitään muuta kuin valkoista leipää vaan antaa mulle, on siinäkin saakeli. Okei, se tykkää jostain kummallisesta olla tossa asennossa. Ja tää on nyt jo eri henkilö. Miks me nyt sitten tätäkö henkilöä katsotaan? Älkää huolika, mä oon ihan yhtä confused kuin teki. Mä oon niin yhtä hämmentynyt silleen, mitä tässä tapahtuu. Huumasko ne ton tyypin tai jotain? Tunkivät saakeli putkeen suoraan suuhun ja silleen, joo, tästä sulle vähän... Oh god, mä voin liikuttaa tätä ja nyt se on ihan uusi tää paikka. Oh god. Okei, no nyt tää muuttuu sit creepiksikin yhtäkkiä. Zoom, motherfucker! Joo? Okei. Okay. What? Tää sytyttää ton tuleen tonne. Mut mä en voi klikata tonne tuleen, joka on super weird. Eiks mä tehdä mitään muuta tässä paikassa? Tuolla on pallo. Okei, aina on se, mitä mä voin interaktoida tää piano justiinsa. Enää mä en voi interaktoida siihenkään. What? Se interakti lähti pois. Joo. Siellä on joku duuri. End of part 2. Okei. Okay. Onko se mitä mahdollista päästä takaisinpäin sitten vai... Onko se vaan mun pitää laittaa uudestaan sivusta? What is going on? Siis kun tää antaa kuvan, että tää ois joku creepimpi juttu. Mut sitten tää niinku tuntuu taas, että tää ei oo. Vaan tää kertoo tän ihmeen jonkun Saglin mielisairaalan instituutin tarinan tai jotain. Mä en niinku... And something odd within that person that I was. And this one do not feel the same. Could it be madness this? Emily Dickinson. Niinku tässä on ilmiselvä, tää on mysteeri. Tää ei niinkään oo creepy. Onhan tää silti niinku creepy sillä tavalla, että miksi tää on? What is this? Onko tää joku... Joku niinku syvempi tarina tälle tai jotain vastaavaa? Ainakin mä tajusin sen, että tässä paikassa niin kun se oli joku mielisairaala,
Ja ne teki jotain kokeita jollekin tyypeille. Se on ainakin se eniten, mitä mä nyt huomasin. Oh god, mulla on taas tää kamera, fuck. Taasko me katsotaan jotain pitkää videoa? Onko tää ihan yhtä pitkä kuin tää edellinen video? Koska jos on, niin sit mä en sinällä en ehkä halua teitä kyllästyttää tällä. Mä en tiedä, onko tää kyllästyttävää teille, mutta niinkun... Mä ainakin tosi... Okei, nop. Tää on jotenkin copyright-musiikki ihan varmasti. Mä annan tätä tässä pyöriä, jos tää niinku on tosi pitkä, mutta... Siis okei, toi eka sivusto oli ihan what the fuck, mä en tiedä yhtään. Se on joku niinku puzzle-sivusto, ja siihen sivustolle, mihin mä päädyin, niin siitä ei ollut enää yhtään pidemmällekään ohjeita, että miten siitä edetään. Nähtävästi siitä ei voi edetäkään, koska se vaan tulee jumpscareamaan se. Ja mä en tiedä, onko sille sivustolle edes loppu olemassa. Joten mä en ole ihan varma. Ehkä sillä on loppu, mutta tosissaan ne sivustojen nimet te näette. Tää on whiteenamel.com, se toinen lomando.com. Vitti toi näyttää niin, niin kauhealle, mitä nää tekee. Siis niin kun se ajatellaan, että tollasia niin kun kokeita pystyttiin tekemään vaan ihmisille ajattelematta sen enempää. Ja en mä tiedä, mulla itellä on sen verran iso moraalinen high groundi, että mä en niinku missään vaiheessa pystyisi itse tekemään mitenkään tollasia toiselle ihmiselle, vaikka kuinka niinku se niinku näittenkin mielestä on sille jotenkin hullu tai jotain, koska siinä ei ole vaan mitään järkeä niinku, että toiselle ihmiselle, jos sillä on niinku päässä jotain vikaa, totta kai tuo on ihan eri aika kuin missä me nykyään eletään, mutta siltikin niinku se ajatus, että se oli ok näiden mielestä, niin on silleen, en tiedä, jotenkin niinku tosi... Tää pitää mut silleen vähän niinku unease, on se sana, niinku silleen mä en... Sisimmässä tulee semmonen pieni semmonen fiilis. Että ei ollutkaan niin pelottavaa tai creepy, mutta tää on niinku tämmönen unsettling, mikä vitsi se sana edes on, vitsi suomeksi, mä en mä osaa edes puhuakaan, en mä tiedä. Se on niinku levottomuutta huolestuttavaa, levottomuutta aiheuttavaa, koska niinku onhan tää niinku hirveen... jotenkin outoa, että tämä kertoo joku tämmöisen niin kuin tarinan jotenkin. Mutta mä tajutan tämän tähän tosissaan tämän nauhoituksen, ja jos te haluatte käydä itse näillä sivustoilla vetää esimerkiksi vaitenamallikin loppuun asti, kertoo mulle, jos te jaksatte käydä tämän loppuun asti, että mikä tämän tarina on, tai mikä tämän syy on. Mä varmaan tämän omalla ajallani käyn varmaan lävitte joskus myöhemmin, koska mulla nyt ei todellakaan ole aikaa ruveta tutkimaan sen enempää. Tuo video oli kanssa ihan älyttömän pitkä. Mä vaan toivottavasti ainakin jotain muuta olisi. Oh. Mentiin lähemmäs penkkiä. Jei. Kun mä, siis mun tekisi niin paljon mieli jatkaa tätä, mutta niinku... What? Apart. Three. Se on sinällään tosi kiva, kun nämä on oikeita niinku tämmöisiä fotoja, mihin ne on tekee niinku nämä päälle tällaisella tavalla. Niinku, tosi siisti idea, kyllä. Tähän nämä kehittäjät tekee niinku nykyään? Kun tämä on kuitenkin niitä joku tämmöinen oma projektinsa, niin mitähän ne niinku nykyään tekee? Kun, mä en tiedä, milloin vaitenaamalla olisi sitten tullut. En mä edes osaa kirjoittaa sitä Google-hakukan näköjään. Onko tästä mitään niinku infoa? Mikä tää white enamel on? En mä tiedä, mutta... Oh. Mikä tää white enamel on? Tästä ei niinku kerrota yhtään mitään. It's an interactive self-guided online journey via image, sound and motion picture through the sometimes loud, sometimes soft, but always powerful. No toi nyt ei kertonut yhtään saakeli mitään. Puu. Siis hetkinen. Ne on päivittänyt tätä esimerkiksi niinku viime vuoden niinku lopulla. Niinku justissa niinku uuden vuoden vaiheessa. What? Okei. Okay.
Okei, okay, interesting. Mun pitää varmaan käydä enemmän tutkimassa tästä niinku näistä kehitteistä, mutta niinku... Tää on kyllä super weird. Mutta joo, tosissaan mä nyt jätän tähän ennen kuin mä jää tähän vaan niinku olemaan hiljaa ja tekemään tästä jotain enemmän päin menemään, mutta tosissaan... Käykää tutkii! Tää vaikuttaa todella mielenkiintoista. Tää tuntuu niinku semmoselle... Just semmoselle niinku mitä mä voisin omalla ajallani vaan tehdä niinku... Mennä vaan ja kattoo ja tehdä ja... Tuoli on puussa ja... Ai se on swingi. Et tota... Mä haluaisin jatkaa, mutta mä tiedän, että tää ei oo kovin hyvää videomateriaalia sille mielessä niinku YouTubessa. Et tota... Hyvä, kun mä vaan sanon, että mä en jatka, sit mä vaan painan aina eteenpäin. Tässä on jotain addiktoivaa tällaisessa. Halo, halo. Koetaanko me haamu rakkaustarina tässä ennen kuin jotain muuta tapahtuu? Tai sitten ei. Nämä kaksi, they were never meant to be. Okei. Okay. What? Näin, niin sä tulit, sä menit jo tuolta. Et sä voi tehdä tota uudestaan. Ei se oo fine. Right. Mutta muistakaa, että se on oikein kauden, nähdään taas ensi kerralla. Se on moi moi!